Oli pakko pistää omien synttäreiden juhlinta tauolle omalta osalta ja tulla tänne hetkeksi puhumaan, mitä ryöstelyä ja väkivaltaa täällä Oulussa tapahtuu. Tämä tilanne on oikeasti räjähtämässä käsiin ja uusia uutisia tihkuu koko ajan. Tuossa mun takana on kauppakeskus Valkea ja siellä tapahtui eilen iltapäivällä Neljän maissa väkivaltainen ryöstö. Poliisin mukaan noin 10 hengen nuorisoporukka oli repinyt 2 alaikäiseltä vaatteita päältä. Eli ei siis missään sivukujalla huomaamattomasti, vaan ihan röyhkeästi Oulun ytimessä ja vilkkaassa kauppakeskuksessa keskellä iltapäivää. Tämän tappauksen tutkinnan johtaja Irmeli Korhonen myöntää Iltalehelle, että jo Oulussakin jotkut nuoret ihannoi jengikulttuuria, mutta ei silti halua kutsua näitä nuorisoporukoita jengeiksi, koska poliisin näkökulmasta jengimäärittelyn kriteerit on tiukat. No, ehkä se on mun jälleen sanottava ääneen, millä viranomaiset on alkanut pallottelemaan, mutta mitä eivät ehkä voi vielä varmistaa, koska heidän pitää olla aina 100 varmoja ennen kuin annetaan lausuntoja. Mä asun itse täällä keskustassa ja nuoret tulee paljon jutteleen, kun liikun täällä. Jo pitkään mä oon tehnyt havaintoja siitä, kuinka tietyllä nuorilla pukkeutuminen on muuttunut selkeästi roadman-tyyliin, ja nämä tyypit myös hengaa täällä keskustassa päämäärättömästi ja kulkee esim. Kauppureen katua ees takasi, ja mikä merkille pantavaa, niin nykyään isommissa ryhmissä. Jo 3 vuotta sitten mä kiinnitin huomiota, kun näytti siltä, että tuossa rotuaarin mäkkärin eessä nuoret myy huumeita toisille nuorille. Mä oon kansanedustajana panostanut siihen, että kerron mitä politiikassa tapahtuu, ja siksi multa onneksi löytyi kunnon videovermeet, ja tuosta tilanteesta osan kerkesin saajan nauhalle vielä niin, että nuo nuoret ei huomannut. Nyt te näette mun sumentamaa matskua suoraan Oulun ytimestä. Siinä ulkomaalaistaustaiset nuoret myy huumeita ja suomalaisia baarista tulevia nuoria käy ostamassa. Jos joku ei tiedä, niin meillä Oulussa tilanne on se, että poliisiautoja kiertää jatkuvasti ees takaisin ydinkeskustan kävelykatuja viikonloppuisin. Tämä yksi roadman, jolla on aurinkolasit päässä, alkaa hermoilemaan, koska poliisit on niin lähellä ja silloin tuolla laukussa ne huumeet. Se yrittää lähteä pakkoon huomiota herättämättä, mutta poliisi lähtee perään. Sen jälkeen se toinen maahanmuuttajataustainen kaveri huutaa sille, niin kuin nauhaltakin kuuluu. Mä kävin tuoreeltaan kertoon tämän kaiken suoraan siinä kadulla päivystävälle poliisille ja kerroin myös näistä videonauhoista, joista ilman sumennusta näkyy tarkasti kaikkien nuorten kasvot tunnistettavasti ja kysyin, että mihin osoitteeseen voisin ne toimittaa heti tämän keskustelun jälkeen. He sanoivat, että ottaa mun yhteystiedot ylös ja jos tulee tarvetta, niin erikseen sitten pyytävät. No mitään yhteydenottoa ei koskaan tapahtunut Oulun poliisista ja jo tuossa tilanteessa mä aavistin, että tätä ei nyt oteta vakavasti. Nyt muutaman vuoden jälkeen mä näen noita samoja naamoja täällä kadulla, mutta vaan isomman ryhmän ympäröimänä. Ja tää on se ongelma. Jos näihin ei puututa ajoissa, niin silloin tää ilmiö syntyy ja kasvaa rauhassa isoksi ja tuolla pääkaupunkiseudulla se on räjähtänyt kunnolla käsistä ja Ruotsissa puolestaan se on niin pitkällä, että siellä räjähtelee jo fyysisesti ja katujengit jahtaa toisiaan telottaen. Mulle naurettiin vuonna 2018, kun mä vaajin kriisikokkousta Oulussa pinnan alla muhivan seksuaalirikosvyyhin vuoksi ja valtuustossa muut puolueet huusi isoon ääniin ei tälle esitykselle, ja kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Juha Hänninen yritti keskeyttää mut ees pitämästä sitä puheenvuoroa. Hän muuten pyrkii nyt taas eduskuntaan teemana turvallisen kotisin puolesta. Mä tiedän, että on kivinen maa. Pitää yrittää teidät vakuuttaa siitä, että voitaisiin nyt käydä semmoinen asia, mikä ei ole tässä listalla, niin nyt ihan alakuun. Nimittäin nämä viimeaikaiset raiskaustapaukset Oulussa, mitä on ollut varsinkin tosi nuoriin lapsiin kohdistuvat ulkomaalaistaustaisten osalta. Koko Suomi tällä hetkellä keskustelee tästä asiasta. Koko Suomi hakee ratkaisuja tähän. Me ollaan Oulun kaupunginvaltuusto.
Me vastataan kotouttamisohjelmasta. Mikä oli esitys? Olen tulossa työjärjestykseen. Olen tulossa siihen, Juha. Ei tähän tarvinnut perusteluja, vaan se esitys. Minä esitän, että käytäis vapaaehtoinen keskustelu, vapaamuotoinen keskustelu valtuustokokouksen alkuun ennen esityslistan varsinaista ensimmäistä asiaa. Nimenomaan näihin tapahtumiin liittyen, siksi arvoisa puheenjohtaja, oli niin tärkeää, että kerroin, mihin liittyen tämä keskustelu käytäisi. Ihan oikeasti. No, sitten kun 2019 puolella paljastui uusi ulkomaalaistaustaisten miesten seksuaalirikosvyyhti, niin sitten lennettiin näytösluonteisesti pääministeri Sipilää ja sisäministeri Mykkästä myöten Ouluun pitää virallista kriisikokkousta. Nyt on tullut aika jälleen tehdä johtopäätöksiä ja saatte naureskella ihan vapaasti mulle, mutta mun on tää ääneen sanottava. Mä oon täysin vakkuuttunut kaiken sen jälkeen, mitä pinnan alla on muhinut ja mitä nuoret on itse kertonut, että Ouluun on rantautunut katujengin kulttuuri. Se on jo täällä, vaikka poliisi ei sitä virallisesti pysty vahvistamaan. Ja mä en aio jäädä oottaan mitään virallista vahvistusta, koska nyt ollaan jo myöhässä. Mennään ratkaisuihin. Me ollaan perussuomalaisina jo pitkään puhuttu useasta keinosta, mikä tähän toimii, mutta muut puolueet ei ole vielä lämmennyt. Ensinnäkin, rangaistuksia pitää koventaa ja paljousalennuksista pitää luopua. Poliisin niin kuin koko rikosketjun resursseja pitää lisätä, jotta keissit etenee. No sitten sakon muuntorangaistuksia pitää lisätä ja rikosoikeudellista vastuuikärajaa on alennettava. Joku voi sanoa, että oho, onpa radikaalia, mutta niin, jos me meinataan jatkaa nykyisellä löysällä tavalla, niin nämä ongelmat tulee räjähtää käsiin samalla tavalla kuin kaikkialla muuallakin. Joko me halutaan puuttua tähän ongelmaan, tai sitten me annetaan kehityksen jatkua ja me perussuomalaiset ei haluta, että tämä jatkuu. Kovien keinojen lisäksi tarvitaan tietysti myös pehmeitä, eli suomalaisten verorahojen käyttö pitää priorisoida niin, että sitä tulee tulevina vuosina riittää enemmän ennaltaehkäiseviin palveluihin, niin kuin kouluun, nuorisotyöhön ja mielenterveyspalveluihin. Asennepuolella puolestaan pitää korostaa sitä, että vanhemmat on loppupelleissä vastuussa siitä, että nuori estetään lipsumasta sivuraiteelle. Niin kauan, kun vanhemmilta ei riitä rajoja ja rakkautta lapsilleen, niin yhteiskunta voi ainoastaan paikata ja se ei koskaan tule riittämään. Ja mitä tähän ulkomaalaistaustasten katujengien syntymiseen vielä tulee, niin kaikista kovimpana keinona on tietenkin rajoittaa muuttoliikettä, että ketä tänne pääsee. Korkean osaamisen tyypit on aina tervetulleita, niin kuin myös korkeakouluopiskelijat ja niin edelleen, mutta EU:n ulkopuolinen humanitaarinen maahanmuutto meidän pitää lopettaa, koska on tehokkaampaa auttaa kriisiavun kautta lähialueelle ja me myös nähdään, että tällä tavalla me ei itse saataisi näitä lisääntyviä turvallisuusongelmia. Jos nämä ajatukset resonoi sussa, niin hetken päästä vaaleissa ratkaistaan, että millä linjalla Suomessa päätöksiä tehdään ja sulla on mahdollisuus vaihtaa valta. Jos nämä äänestät pehmosia puhuvia poliitikkoja, niin se on varma, että päätökset ei tule olleen riittävän kovia. Mä ehkä edustan tietyllä tappaa sellaista radikaalia puuttumislinjaa, mutta kaiken sen jälkeen, mitä mä täällä päivittäin itse näen, niin ei mulla ole muuta vaihtoehtoa. No, nyt en kehtaa pidempään olla omilta synttäreiltä pois, mutta luppaan palata tähän asiaan vielä uudestaan. Moro!